Eli siis tiirikoidaan normaali lukko ja käytän tämmöstä ja tämmöstä saataisin, että ja siis tapahtuu näin. Ensin laitetaan käyrän lukko tänne ja sitten eli näin. Paina hieman avaussuuntaa tätä rauntaa. Ja sitten sahataan vain vähän ees taas ja naps. Lukko on auki. No. Tehdään se vaikka uudestaan. Lukko. Kiinni. Tämä rauta. Sisään. Tämä tänne. Ja painetaan. Auki. Kiitos.